Innovatiivisuus näkyy muun muassa meidän tuotteissa. Tai vaikkapa Norex Grand Tastingissa, joka me järjestetään kerran vuodessa, johon me kutsutaan kaikki meidän asiakkaat ja totta kai tuottajat paikan päälle. Siellä on meillä yhteistyökumppaneina cocktailbaareja, jotka loihtii meidän tuotteesta tosi innovatiivisia drinkkejä, jotta meidän asiakkaat saa ehkä ideoita sinne omaan arkeensa ja omaan paikkaansa. Innovatiivisuus Norexilla on myyjien jokapäiväistä työtä. Me valikoidaan meidän asiakkaille juuri oikeita tuotteita meidän valikoimista. Suunnitellaan heidän kanssa yhdessä erilaisia myyntikilpailuja, tarjoilijoiden myyntiä edistämään ja erilaisia markkinointi- ja kampanjamateriaaleja. Joillekin asiakkaille me tehdään suoraan jo viini- ja cocktaillistoja auttamaan heidän arkipäivän työtä. Innovatiivisuus kumpuaa rohkeudesta ja halusta tehdä jotain uutta ja mielenkiintoista. Tässä kuunnellaan paljon, miten asiakkaat meiltä pyytää. Tähän vastataan ja esimerkkinä tässä tehtiin erittäin mukava tuotekoulutus, videokuvaus sekä tuotekortit kuluvalla viikolla. Oli nasta homma ja oli kiva purkittaa niitä. Toivottavasti pääsette kaikki katsomaan.